blokitan. Sun ei ole tämä lyö pois hyökkäys. Joo, voi se lyö. Tuottaa tuommoinen kahden. Mitä me valittiin? Mennään perässä. Panssesta. Kuusi ei riitä. Saako Solli liikkua? Mikä sä heitti? Nelosen. Yksi. Se on kyllä kaksi reikää, mistä sä voit lähteä mennä. No joo, tämä. Joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mennään tuonne. Täällä blitzi 1, 2, 3, 4. Ja koffi. Ja yhä pushback. Tuo lyö. Tuota kahden. 4-4. Eikö voi seurata kuin? No kun ei voi. Ne. Ei pysty. Aika on. Kong löi. Sera on joukkueen vuoro. Sera on perhe. Nelos vuoro. Ylös. Toinen.
mitä mä heitin, sori, harmi heitin. No, mä en merkitä tuota. Joo. Olisi silti nopan heitto. Mä en merkitä vanhista. Olisi sitten tässä pelissä vai ei. Yks. Kaks. Älä blitz. Yks, kaks. Ai, no come ylitse. On. Ei mennäkään, 2-2. Mitä tahansa yli 12 toivottua. No, nyt tuli vitonen. Sieltä meni ukko yli laidan. Tulee automaattisesti injury. Mitä se mies on? 5 ei viitä, mutta se on vaan nyt. Pois kentältä tulee, jos alkaa vielä uusi väli, niin se pääsee vielä takas. Siellä on nyt sivu äkki. Jos se etenee, joo. Pallon kantajaa. Se on tuo vitun saatana heittää sen. Se on paha. Mä oon tietenkin voinut röllittää sen. Mutta enpä sitä röllittää. Niin. Jäi vähän. Kovasti koittaa bootycallia. Jäi vähän huonosti. Siinä tuli 20 sekuntia aikaa, teit varmaan 4 liikettä siinä lopuksi. Ei oikein käydä miettiä enää sit siinä. Joo, kiitos. Kolme paikkaansa. Tätä. Tuon. Viis. Siihen epäonnistunut väistö. Vittu kun mä oon hitoa, että mä riidollinen. Seuraava pelaaja vuoro käynnissä. Olisiko vuorossa? Vuorossa välissä. Tosi vähän tullut heittiä. Tämä lyö tuota kahdella. Kuka tuli? Sähän tästä armorista läpi 9. Viimeinen. Ei aivan riitä. Aivan. Saako trolli lyödä? Trolli lyö kahdella. Pussaa. Tämä lyö kahdella tuohon. Ja työntöjä. Ja mulla on ajan laittaa kyllä pois päin. No, miksi? Pysi ei mennä läpi.